Kesänä Kotkan satamaan tuli pullaposti, jonka sisällä oli kartanpalo. Faraa Tutankhamonin sormus. Se on se oikea aarre. Ja se on edelleen siellä luolassa. Tällä saarella. Meistä tulee rikkaita. Mulle ja Vapulle sitten omat erilliset korvaukset, eikä mitään yhteistä kaksoskorvausta. Meillä ei ole muuta yhteistä kuin pupun yhteishuoltajuus. Merimiehet kätkivät sormuksen muiden aarteiden mukana saarella sijaitsevaan luolaan. Nyt me pelastamme sen. Vankikarkuri Annabella Pehko. Sot, pysyppä siellä. Onko tää meidänkin lapsuuden viimeinen kesä? Ei. Lupaatko? Lupaan. Pitäisikö silti huutaa muut apuun? Ei missään nimessä, jos pyytää